Moi, mun nimi on Aapu Hakka. Mä oon 12-vuotias Suomesta Jyväskylästä. Pelaan sulkapalloa ja oon pelannut 7 vuotta nyt. No, mä aloitin sulkapallon pelaamisen, koska mä katsoin erilaisia lajeja ja esimerkiksi salibändyä ja pienonsoittaa ja kartinkia, mut sitten tää oli vaan niin kivaa ja mä aivan jatkaa sitä. Mun lemppari asia on kyllä kisat, koska saa matkustaa eri paikkoihin Suomessa ja ulkomailla ja saa pelata. Pandemian aikana mä treenasin suhista ja fysiikkaa enemmän kuin normaalisti. No, mun suosikkipelaaja on Viktor Axelsen, koska se esim. Voitti olympiakultaa ja se on pitkään ollut mun lempipelaaja. No, kisat Virossa meni hyvin. Mä pelasin yhtä ikäluokkaa ylempänä 2 peliä ja voitin siellä. Ja 4 pelissä omaa ikäluokkaa ja voitettiin sielläkin. Ja sekanelin pelissä omaa ikäluokkaa tultiin 3. Tavoitteita mulla on sulkapallossa, että niin kuin Suomen mestaruuksia, Euroopan mestaruuksia, maailman mestaruuksia, tietenkin olympiavoittoa. Kiitos kun katsoitte, kiitos haastattelusta. Voitte seurata mun uraa IG:ssä ja YouTubessa Aapu Hakka Badminton. Joo. Yeah. Sitten mä hävitin tästä.